Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä Miami Vice Boys? Ville Langelaa, Tero Lindberg, Janne Huttunen. Olet täällä tänään teitä varten. Ja Vinsa katsoi suoraan takana. Valtaistunnolla istuu edelleen. Se on vaan se luottu. Mutta ennen kaikkea, kapteeni on kosteltolautana. Ja kapteeni haluaa laulaa teille punkrockia. Se menee nähdään. Tää on varmaan semmonen déjà vu ilmiö, ihan kun mä olisin nähnyt teidät tänä iltana toisen kerran. Hei! Nyt tulee tosiaan Popedan uusi single ensi perjantaina, shalalalalala. Mutta eikä siinä vielä kaikki se, että teimme tosiaan yhden uuden biisin, niin teimme sinne myös toisenkin kappaleen. Niin kuin ennen vanhaan muistatte, sinkuissa oli A ja B-puoli, me teimme B-puolen, eli nyt vedän sitten sen B-puolen kappaleen. Mun on ikävä keikalle, mun on ikävä teitä, pikkupäänäisiä, meluisia, enkeleitä. Spotifysta, mun on ikävä keikalleen.